Moi, täällä Kissa Kolmoset. Ja tässä tulee esittelyvideo, että mä oon Santra. Mä oon Aurora. Ja mä oon toi Elisabeth. Ja tässä näyttää kamoja. Ja saaks mä näyttää ekan mun tavaran? Siis et saa ottaa ainakaan multa yhtään. No ennen. No niin, hei se on mun. Eikä oo. Katso, näetkö? Mulla on tämmönen laukku. Eikö se ookin hieno? Ja sitten vaikka Aurora voi näyttää seuraavaksi. Tässä on mun tämmönen kama. Aurora pitää näyttää. No niin, näytä Aurora. No, mulla on joku tämmönen... Mulla on tämmönen posliinitavara. Ja en tiedä muuta. Se kaatui. Mitä se tonne? Ja sitten Elisabeth. Okei, jos mä löydän sen. Ei sittenkään. On pelukone. Joo, me näytetään nyt ihan tälleen. Mulla on tämmönen... Omat. Mä otan kaikki käteen. Mitä on mun? No, tää on mun ja tää on mun ja Tää on mun ja tää on mun. Oikeesti mulle. Tämmönen on tämmönen mulla. Tämmönen. Ja mulla. Mulla on tämmönen. Mulla on tämmönen. Ja mulla on niinku niitä Ja kaksi. mulla on tällainen kirja. Ja mulla on tämmönen. Ja mulla on Mulla tällainen. on teijät, varokaa se reitu. Mulla on tällainen kuppi. Mulla on hajuvettä. Ja ihan parhaita. Ja sitten mulla on Santra. Moro, mä olin Santra. Ja mä olin Elisabeth. Ja toi oli Aurora. Heippa! Moro! Nähdään seuraavassa videossa. Joo!